Hirvee hampaat on läsnä jo täällä Prismassa nyt ostoksilla. Tai ei mulla mitään isoja ostoksia tiedossa, kun ei oo tuota rahnaakaan. Odotan, mä pistän tuon repun selkään. Viihteosasto. Siellä olisi leikupelejä. Mitäs mun piti ostaa? Perunaa nyt ainakin. Joo, hei. Piti ostaa tuota paperia pyllyreijälle. No. Noin, siinä on paperi. Varhaisperunat vielä kalliita. Mä pehtyt ton 4 euroa kiloa vähän. Turhan kallista. Multa jäi 5 euroa, kun en mä jaksa niitä pestä sitten. Yleisperuna niin on 2 kilo pussi 30 senttiä, niin se saa semmonen. Paljon järkevämpää. Sipulia. Varhaissipuli ollenkaan. Nippuja, miksi minä en näe? Mitä me sitten taisi olla? No, sitä ei sitten väkisin. Otetaan täältä sitten normispulaa.
täällä on. Tänne on pistetty. Sipuli, niin otetaanpa sieltä. Mikähän näitä näyttäisi. No siitä. Täältä Karolina Reaper makkaraa pari pakettia. Voita piti ottaa. Lävitä puolen kilo jytky. Silliä nyt ei ole varaa ostaa, se on sen verran kallista. Sitten jotain juomapuolta. Täältä halpaa. Jahva. Tän bananaslimonaado sieltä. Joo. Otetaan täältä kiivetvettä. No niin, ei ollut häävytostokset, mutta eipä enempää ole varaakaan. Tulee aika köyhä juhannus, mutta ei se mitään. Minä tästä häyvyn kassalta. Kassoudet tuota kohtapuoliin. Olikohan mulla vielä mitään? No, peruna mulla on tuossa nyt, perunamuusi jauhe voisi olla ihan hyvää, mutta no, olkoon. Eiköhän näillä taas tämä illan pärjää. No niin, se on morjesta.